tämmösiä hommia tänään. Aina välillä tarvitsee tehdä vesihuolto autolle ja siellä on septitankki nyt tällä hetkellä tyhjenemässä tonne tyhjennyspisteelle. Täällä menee sillä tavalla tää homma, että tää on tää sama letku sekä septille että harmaalle. Tuo pumppu tossa huolehtii septisäiliön tyhjennyksestä, se silppuaa sen sisällön ja työntää sen tonne letkuun. Tuolla. Tuolla venttiilillä määritellään sitten, että kummasta tankista sieltä tulee tavara ulos. Tällä hetkellä tulee septitankista. Se kestää tuolla pumpulla muutaman minuutin, kun tankki on noin 200 litraa ja pumppu tuottaa olikohan 40 litraa minuutissa. Sitten tossa on vähän isompi tuo harmaa vesisäiliö, se on 500, 550 ja sen pumpusta tulee muistaakseni 60 litraa minuutissa, se kestää vajaa 10 minuuttia tyhjentyä. Ensin kun ajaa tuo septin tyhjäksi ja sitten tuo harmaan, niin tuo ei jää ihan mahdottoman likaiseksi tuo letku. Mut tämmönen homma pitää aina välillä tehdä, kun kaikki jätevesi menee noihin säiliöihin. Katsotaan mitä ensi kerralla keksitään sitten lyhyeksi videoksi. Tämmössä tällä kertaa.